No, mä olen Olli-Pekka Haavisto ja ollut mukana kansalaisjärjestötoiminnassa ja ylipäätään niin kuin, tämmöisessä nykyaikaisessa verkottuneessa toiminnassa 2000-luvun taitteesta saakka erittäin aktiivisesti. Sosiaalifoorumissa mä olin ensimmäisen kerran siinä Suomen ensimmäisessä sosiaalifoorumissa, joka järjestettiin useissa eri tiloissa yliopistolla, vanhan kuppilan yläkerrassa ja niitä tiloja oli monissa paikoissa, mutta järjestäjänä mä olin jollain tavalla mukana jo seuraavasta ja siitä lähtien on ollut aika tiiviisti mukana sosiaalifoorumikuvioissa. Mulla on näkökulmaa Suomen sosiaalifoorumiin siis sen järjestämisen kautta ja välillä vähän ollut pitempi välimatka ja pidän sitä tärkeänä osana suomalaista kansalaisyhteiskunnan toimintaa, jos se muistaa alkuperänsä maailman sosiaalifoorumin, josta kaikki on lähtenyt, ja sosiaalifoorumi liikkeen idean, että se on maailmanlaajuinen liike, joka yhdistää erilaisia ryhmiä toimimaan tuhoavaa jatkuvan kasvun ja uusliberalismin ideoita vastaan. Tämä on tärkeintä minun mielestä, ja erityisesti tämän päivän Euroopassa ja Suomessa, jossa erilaiset fasistiset ilmiöt ja rasistiset ilmiöt kasvaa, on erityisen tärkeää tämän ovelasti laaditun kansallismielisyyden keskellä muistaa tämä kansainvälisyys. Voi olla, että sosiaalifoorumi on jo tehnyt parhaan tuloksensa maailmassa. Se on ollut erittäin tärkeää yhdistämään erilaisia liikkeitä eri mantereilla ja eri maissa. Ja näin myös Suomessa erilaisia toimijatahoja, niin kuin, paitsi erilaisia järjestöjä, niin myöskin niin kuin, toimintasektoroita. Maailma kuitenkin on muuttumassa tosi radikaalisti. Ekologinen romahdus on alkanut jo rajumpana kuin me kukaan Suomessa oikeastaan, tai harva Suomessa ymmärtää. Yhteiskunnallinen, siis taloudellis-sosiaalinen romahdus on alkanut samaten. Oxfamin tuore raportti tältä 2014 vuodelta kertoo sen aika karua kieltä. Halvan öljyn loppuminen lopettaa kapitalismin vähintäänkin tässä muodossa, koska nykymuotoinen kapitalismi perustuu käytännössä ilmaiselle energialle ja se aika on kiistatta ohi. Me eletään loppulamaa, on turha kuvitella, että tästä noustaisiin enää entisin keinoin. Ja näistä suurista syistä johtuen, niin voi olla, että sosiaalifoorumityyppinen toiminta on niin kuin tehnyt sen tehtävän, joka sillä olikin. Toisaalta voi olla, että niistäkin juurista ja yhdessä joidenkin toisten juurien kanssa kasvaa jotain uutta, joka on erittäin merkityksellistä. Mutta joka tapauksessa sosiaalifoorumilla on ollut suuri merkitys niin Suomessa, Euroopassa kuin maailmassa.